Moi! Mä oon Innoduelista. Tällä videolla mä tuun kertomaan sulle, miten ESG-raportoinnista ensinnäkin voidaan tehdä kulun sijaan sijoitus. Toiseksi, miten se voi olla tehokkaampaa. Kolmanneksi, miten siitä voi tehdä sidosryhmien osallistuttajan. Ja neljänneksi, miten ESG-raportointi voi rokottaa sinut viherpesua vastaan. Ja ennen kaikkea, miten ESG-raportoinnista tehdään sulle johtoryhmätason strateginen työkalu. No, miten ESG-raportointi muutetaan kulusta sijoitukseksi? No, yksinkertaisesti sillä tavalla, että ESG:n johtamisvaatimukset integroidaan osaksi omaa johtamisjärjestelmää strategisella ja operatiivisella tasolla. Näin kun tehdään tavallista johtamista, syntyy sivuvirtana ESG-raportointia. No, miten pystyt rokottamaan brändisi ESG-raportoinnin avulla viherpesua vastaan? Innoduelin avulla laajatkin sidosryhmät saavat yhteisöllisen äänen kuuluviin. Kun hyödynnät tätä tietoa ja yhteisön ääntä, voit olla varma, ettet puhu palturia. Ja silloin olet rokottanut brändisi viherpesua vastaan. Miten ESG-raportointi muuntuu johtoryhmän strategiseksi työkaluksi? ESG-vaatimuksissa on useita strategisen johtamisen vaatimuksia. Muun muassa sidosryhmiltä pitää tunnistaa vaikutukset, niistä johtaa riskit ja mahdollisuudet. Innoduelin toimintamalli tuottaa johtoryhmätasoista helppolukuista raportointia. Esimerkiksi riskien priorisointi suuruuden näkökulmasta, henkilöstön toimesta ja johtoryhmän ja hallituksen toimesta näyttäytyy yksinkertaisessa XY-koordinaatistomuodossa, jolloin päätöksenteko ja keskustelu päätöksentekoon on helpompaa ja ilmiselvää. No, miten ESG-raportointi muuttuu sidosryhmien osallistuttajaksi? No, ensinnäkin siellä on paljon vaatimuksia, jotka pitää täyttää sidosryhmien osallistamisen näkökulmasta, ja sen lisäksi ihmiset sitoutuu tehtyihin päätöksiin, jos he kokevat, että he ovat olleet osallisena tekemässä niitä päätöksiä. Innodelin toimintamallin avulla anonyymisti ihmiset osallistuu tuottamaan joukkojen viisautta. Itse tiedon kerääminen on markkinointikampanja, jolla on merkitystä ja vaikutusta. Helppolukuisesta raportista saatte tuleviin markkinointikampanjoihin sisältöjä, jotka varmasti toimivat ja ovat asiakkaiden omia mielipiteitä. Ja kaikki tämä syntyy samalla, kun kerätään johdolle ja ESG-raportointiin tietoa. No, miten voit aloittaa? Soita meille. Tai laita viestiä. Tai mene meidän kotisivuille ja kysy meidän asiantuntijoilta lisää. Voit myös varata maksuttoman konsultaation. Tai ehkäpä haluat lähettää meille vain tarjouspyynnön. Teemme tarjouksen mielellämme. Kuinka sinä haluaisit aloittaa?